Hei. Teollinen internet tarkoittaa älykkäiden koneiden ja järjestelmien välistä kommunikointia ja sen ympärille muodostettua liiketoimintaa. Teollista internettiä hyödyntämällä yritykset voivat nostaa tuottavuutta ja parantaa kilpailukykyä kansainvälisillä markkinoilla. Seinäjoen ammattikorkeakoulun kyberihankkeessa rakennetaan automaattisoitu tuotantojärjestelmä, joka noudattaa teollisen internetin periaatteita. Laboratoriota käytetään opetus- ja tutkimuskäytössä. Tuotetiedot siirtyvät automaattisesti suunnittelusta yrityksen toiminnanohjausjärjestelmään. Asiakas voi kustomoida tuotteen verkkokaupassa mieleisekseen ja tilata sen. Asiakkaan tekemien tilausten perusteella tehdään tuotantotilauksia, jotka siirtyvät valmistuksen ohjaukseen. Lopuksi käynnistetään tuotteiden valmistus automaattisella tuotantolinjalla. Tuotantojärjestelmä koostuu kolmesta moduulista. Varastomoduulista, jossa osat ja tuotteet varastoidaan. Poraus- ja laaduntarkastusmoduulista, jossa osiin porataan reijät ja varmistetaan tuotteen laatu. Ja robottikokoonpanomoduulista, jossa tuotteet kokoonpannaan. Jokaista moduulia ohjaa ohjelmoitava logiikka, jotka kommunikoivat ylemmän tason valmistuksen ohjausjärjestelmän kanssa. Tuotantojärjestelmän avulla voidaan valmistaa esimerkkituotteita, jotka koostuvat takakannesta, piirilevystä, kahdesta piirilevyn asennettavasta sulakkeesta sekä kansilevystä. Käyttämällä erivärisiä piirilevyjä, sulakkeita ja kansia, esimerkkituotteista on mahdollista valmistaa useita tuotevariaatioita. Kun tuotantosolu saa tilauksen, varastoasema varaa ensimmäisen vapaan paletin palettikuljettimelta ja hakee siihen tilauksen mukaisen takakannen. Paletilla olevaan saattomuistiin kirjoitetaan tilauksen tiedot valmistuksen ohjausjärjestelmästä. Saattomuisti luetaan jokaisen aseman kohdalla ja valmistuksen ohjausjärjestelmä kertoo, onko asemalle tehtävä tilauksen tässä vaiheessa. Seuraavaksi paletti saapuu porausasemalle, jossa porataan takakanteen tarvittavat reijät. Ja tämän jälkeen paletti saapuu robottikokoonpanoon, jossa takakannen päälle nostetaan tilauksessa määritelty piirilevy ja kiinnitetään piirilevyn tilauksessa määritellyt sulakkeet. Kokoonpanon jälkeen tarkastusasema tarkastaa asemasta tulevan tuotteen konenäön avulla. Lopuksi varastoasema varastoi valmiin tuotteen varastoasemaan. Aseman eri varastopaikkoja hallitaan valmistuksen ohjausjärjestelmästä. Tuotantolinjan tapahtumista kerätään jatkuvasti dataa, joka lähdetään pilvipalveluun analysoitavaksi. Analyysin perusteella voidaan esimerkiksi ennustaa, milloin tuotantolinja pitää huoltaa seuraavan kerran. Jokaisen tuotteen eri valmistusvaiheista jää myös tiedot talteen pilvipalveluun. Seinäjoen ammattikorkeakoulu on panostanut voimakkaasti teollisen internetin kehittämiseen ja aikoo olla myös tulevaisuudessa kehityksen kärjessä.